Joo, eli morjesta vaan kaikille jälleen ja niin kuin näkyy, niin nyt aiheena on tosiaan jälleen tämä Ford Fiesta entisöintiprojekti. Ja tosiaan viime kerralla niin lopeteltiin siihen, kun mä olin saanut tuon rintapelliä täältä moottoritilasta putsattua nämä kaikki liat pois sekä sitten tietysti maalaitua tuolta pikkasen pieniä paikkamaalauksia sinne tehtiin. Ja nyt sillä aikaa, kun en oo kuvannut, niin mä oon offscreenillä tänne justiin vaihoin tuon mikä tämä nyt on, ohjausvaihteen. Uusi ohjausvaihe on nyt siellä. Siellä ei enää löydy väljyyksiä. Mutta tämän jakson aiheeseen, niin tällä kertaa mun olisi tosiaan tarkoitus tänne nyt sitten istuttaa uutta moottoria, joka olisi nyt siis tässä. Mä oon tämän putsannut hyvin, tai ainakin niin hyvin, että ei tarvi heti olla uudestaan putsaamassa, kun se on sen tonne kiinni. Mutta tosiaan niin tämähän oli aivan älyttömän öljyssä tämä kone, niin mä tämän nyt on sitten pessy ja putsannut tosta päältä, että erottuu, että siellä on punaista ja keltaista ja harmaakin eri sävyjä jopa, että enää ei ole yksi musta köntti koko moottori. Mutta nyt mä otan tuosta moottorista kiinni, pistän ketjun siihen ja laittelen sitä tähän moottorin ostimeen. Ja sen jälkeen sitten niin mä alankin sitä nostelemaan tosta ja kuljetaan sen tuonne tilaansa ja lasketaan moottoria sitten paikoilleen ja varmaankin täältä lootan pulteista sitten aloitetaan tai sitten tuosta yhdestä moottorin tuesta, mutta se nyt jää nähtäväksi, kuinka helposti sen sujahtaa. Odotukset on sillä mallilla, että aika helposti pitäisi mennä. Vähän reilu tunti kumminkin meni vaan irrottamisessakin molempien koneiden siis. Ja sen jälkeen kun konetta on saatu kiinni, niin tänne tulee sitten ripustuksia. Ja kone tosiaan sen takia ensi, että mä saan nyt sitten täältä välistä, jos pitää ohjailla konetta, niin siellä ei ole ripustuksia tiellä, niin helpompi ohjailla se kone sinne paikoilleen, mutta eiköhän aleta nytte hommi. Joo, eli pikkuhiljaa ujutellaan moottoria tuonne enemmän sisään päin. Ja ollaan lähempänä tätä auton valmistumista. Mä pikkasen alan tuosta laskemaan ja sitten ohjailen tuon moottorituen tähän ruuvin kohtaan, missä se itse asiassa kuuluu ollakin. Ja sen jälkeen kun on saatu se sinne aseteltua tai väistettyä periaatteessa tämän moottorin kanssa sitä, niin sitten taistellaan tietysti tämä, että saadaan kytkin paineasetelma tuonne kytkin akseliin menemään kohilleen, mutta joo, tämmönen tilannepäivitys tähän väliin, niin eiköhän jatketa hommi. Juu, eli moottori on nyt laskettu tuonne tilaansa ja tosiaan moottorin ostin on pois, eli silloin täytyy olla myös nämä moottorin kiinnikkeet jo tuolla kiinni. Ja tosiaan tässä autossahan on itse tälle moottorille, niin tälle on pelkästään yksi kiinnike. Se on tuossa noin, sieltä on kaikki ruuvit kiinni. Ja sitten tänne laatikkoon päin, niin se on kans ruuvailtu tuolta kiinni joka kohdasta. Vielä tosin tuosta puuttuu tuo starttimoottori ja sitten tuonne alle tarvii tuon pienemmän pellin, joka nyt ei varsinaisesti täällä moottoria ja laatikkoa mitenkään kiinni pidäkään, mutta se pitää kans muistaa sinne laittaa. Mutta nyt tosiaan kun moottori on saatu tuohon tilaansa ja se on lootassa kiinni, niin se alkaa kiinnittelemään tähän pikkuhiljaa näitä jäähytinnesteletkuja ja sitten sähköjä ja näitä apulaitteita tänne. Mutta yksi juttu, mitä ellenkö mä kiinnitän tähän esimerkiksi nyt jäähytintä ja näitä ajovaloja. No ajovaloja en tietenkään irrota kun kiinnitä siis vielä hetkeen. Ne saa olla pois, kunnes tää maalataan. Mutta jäähytintä en tosiaan ole tähän vielä kiinnittelemään. Meinaa täällä mulla on aikamoisia lommoja. Tuossa vähäsen hinauslenkin vieressä
niin tuolta välistä pitäisi päästä jollakin vänkyrällä, sorkkaraudalla tai jollain pikkasen painamaan noita tänne päin. Tai sitten toinen vaihtoehto on se, että tähän hitsaisi jotakin koukkuja ja vetäisi niitä sitten tänne päin, mutta pitäisi olla siihen ehkä joku pieni vetovasara sitten. Ja sellaista mulle ei tosiaan nyt löydy. Toki onnistuu se jollain muullakin systeemillä sitten, mutta tiedätte mitä tarkoitan. Eli jäähytintä ei laiteta vielä ihan tässä vaiheessa kiinni. Joten eiköhän aleta kiinnittelemään lisää näitä apulaitteita tänne autoon. Vaiereita on tosiaan tässä nyt tullut laiteltua kiinni. Siellä on nyt sitten kaasuvaijeri ja sitten ryyppyvaijeri tuolla. Ne pistin tuosta menemään kiinni ja sitten sähköille mä katoin oikeastaan omia paikkojansa. Tuolla pikkasen roikkuu vielä noita johtoja. Ne menee startille ja sitten tuonne laturille kanssa vähän. Ja yksi johto täällä tosiaan oli, mikä oli vähän sen kanssa kärsinyt. Tai toinenkin johto itse asiassa. Niin tuonne vaihteistoon, niin tää näkyy, että se on tuolta irronnut, niin pitää nämä liittimet tähän johtoon uusia. Ja sitten täällä oli se yksi johdonpätkä, mikä oli ainakin kahdesta kohtaa sitä korjailtu ja se oli tosiaan revennyt poikki. Niin se oli tosiaan sellainen lyhyt pätkä vaan, minkä sai uusittua tai vaihdettua ilman, että johtoa joutuu niinku varsinaisesti katkaisemaan, että se oli liittimillä tuolta, niin sen mä kans sinne nyt vaihdoin. Ja nyt olisi sitten tosiaan tarkoitus seuraavaksi laittaa tuohon vähän laturia ja starttia kiinni. Ja ne mulla on tosiaan täällä työpöydällä. Laturia mä oon pikkasen putsaillu ja sitten starttia mä kans putsailin ja sitten nämä mustat osat, niin mä maalasin ne uusiksi. Näyttää nyt jo aika hyvältä verrattuna siihen ruosteiseen kuoreen, mikä siinä aiemmin oli. Ja niin täällä sitten vielä toki tuohon laturiin vielä tuo tukirauta. Sekin on nyt hiottu ja maalattu uudelleen, niin tulee hyvän näköistä, kun pistää tuollaista tuonne moottoritilaan, mutta eiköhän lähetä kiinnittelemään noita nyt seuraavaksi. Juu, eli startti on nyt saatu tuonne kiinni ja startin kaikki johdokkin menee nyt sinne ja sitten vielä tuo yksi maadotusjohtokin on tuolla ja laturin kanssa tosiaan ruuvailin jo kiinni ja siihen sitten tämän yhden jäähytinnesteletkon tuonne lohkoon tai nyt siis tuohon menee vesipumpulle, niin tuonne tuo on ruuvattu kiinni ja sitten tähän jo yksi vesiletku kansi. Sitten tänne vielä muutama sähköjohto, niille löytyi paikka ja sitten nämä pensaletkut, niin mä uusin yhden tuohon ja sitten pistin klemmareita tuonne uusia. Ne oli sen verran, että kun ne aukasti aiemmin, niin ne nasahteli hajalle. Ja tuonne sitten tuo yksi ilmaletku, se on kanssa siellä nytten kiinni. Ja kaikki sähköjohdot on nyt valmiina kiinni ja vesiletkujakaan ei oikeastaan enää ole laittamatta, että periaatteessa pelkästään enää jäähyttimeen tulee tämä ja sitten täältä tämä yksi ja tuo, että kolme vesiletkua niin kuin vielä pitäisi laittaa kiinni. Ja sähköjohdot oli ready, niin se olisi tosiaan nyt niin kuin jäähdytintä ja ilmanputsarikoteloa vaille, että saisi pistää käyntiin autoa. Ja mä siinä aiemmin puhuin, että mä en laita jäähdyntä vielä, mutta mä yritin tänne asetella kaikkia erilaisia rautoja ja naputella niitä, mutta ei oikein onnistu, ei pysy paikallaan, kun ei ole varsinaisia vasteita tai mitään kunnon vasaraa, millä saisi naputella. Hitsaamalla varmaan tuo pitää vetää, se on sen verran terävä lommo tuonne, mutta niitten aikaan sitten myöhemmin. Ja mulla ei tällä hetkellä ei ole mitään kunnon vastesarjaa, pitää semmonen käydä hommaamassa jostakin, sille on kumminkin myöhemminkin sitten tarvetta. Niin eli laitetaan nyt sitten jäähytintä kiinni, sen jälkeen sitten flektiä tuohon ja
ilman putserikotelo. Ja sen jälkeen ollaankin sitten valmiita kokeilemaan tätä autoa pitkästä aikaa jälleen käyntiin. Joo, eli tosiaan mä purkasin tuon Flektin rungon tosta. Ja tässä mulla on nyt tää tuuletin, miten moottori. Ja tämä on ihan toimiva tuuletin, muistaakseni, niin tämä oli justiin tästä autosta, joka mulla on ollut peltoautona, niin se kyllä pitäisi sitten toimia. Ja jos ei toimi, niin onhan mulla sitten toinen. Ja tänne koneeseen niin mä kiinnittelin tämän jäähdyttimen nyt tähän. Se on siellä ja kaikki letkut on kiinni. Ja sitten ilmanputsarikotelo, se odottaa vielä tuossa päällä hetken, mä en pistä sitä kiinni, eli kun mä saan Flektin tonne väliin. Ja tosiaan, miksi mä purin sen Flektin rungon, niin se oli aika karseessa kunnossa, niin mä hiekkapuhalsin sen ja maalailin sen nyt, ja se on tässä kuivannut jonkun aikaa, mutta pitää antaa varmaan vielä jonkun tunnin kuivaa, ellen kun mä pääsen tuohon ruuvaamaan Flektin moottoria takaisin ja sen jälkeen sitten ruuvaamaan sitä tänne autoon takaisin kiinni, joten ei siinä. Nyt odotellaan, että tuo kuivaa ja sen jälkeen päästään käynnistelemään sitten auto. Juu, elikkäs tää Flektin runko on nytte kuivanut ja nyt tätä saisi alkaa laittelemaan tonne kiinni, mutta mä muistin onneksi tässä vaiheessa pikkasen vielä helpompi homma. Eli ellenkö lähdetään tuonne kiinnittelemään Flektiä, niin multahan puuttuu täältä autosta itse asiassa tuo pakoputken alkukääräkin vielä. Mutta se on mulla nyt täällä. Niin ja ruuvit on mulla tuolla valmiina hollillaan, niin mä otan ne sieltä ja ruuvailen tuon kiinni, niin saa sitten sen jälkeen alkaa kiinnittelemään tätä Flektiä tonne. Ja jospa sitten olisi sitä koekäynnistyksen paikkaa. Joo, eli nyt on saatu kaikki valmiiksi. Ja tosiaan, nyt olisi sitten pikkuhiljaa käynnistyksen vuoro. Ja siellä on nyt sitten tosiaan Flekti kiinni ja sitten putki. Pakoputki on kans tuolla nytte. Pakoputkea siellä on tosiaan tällä hetkellä vasta tuon verran kiinni. Loput lepää siinä maassa, mutta kyllä se käyntiin lähtöä, mutta äänet on varmasti aika moiset sitten, mutta mä pistän akkua nyt tuohon napoihin kiinni ja sen jälkeen saadaan sitten lykkiä käyntiin. Mulla ei valitettavasti ole nyt mitään nupensaa, mitä mä voisin kaataa tuonne kaasariin, että se vähän avustaisi sitä, mutta eiköhän se siitä lähde, vaikkakin tää auto on ollut tällaisessa aika suurehkossa takakenossa nyt tässä ainakin kolmisen viikkoa jo, että se saattaa pikkusen kauemman sitä bensaa sieltä tankista imeä, mutta joo, kokeillaan käyntiin. Juu, ei vaikuta tosiaan tuo auto nyt lähtevän käyntiin, mutta mä epäilen nyt vahvasti, että syynä on se, että mulla on täältä niin kaasari on aivan kuiva. Ja tosiaan kun tämä auto on tällaisessa aikas isossa takakenossa ollut jo kolmisen viikkoa ainakin, niin kuin aiemmin mainittinkin, mutta kaikki bensa on siis valunut sinne tankin takaosaan, niin sen takia se ei pääse sieltä nyt sitten imemään bensoja. Ja siellä ei tosiaan ole sen vertaa bensaa, että se yhtään sieltä nyt ottaisi. Mutta ei nyt saada tällä kertaa vielä käyntiin tätä paikoilleen.
Mutta joo, mä käyn hakemaan bensaa ja myöhemmin sitten käynnistellään tätä autoa.